Moikka, tänään kokataan paistettu riisi, eli kauphat kummu. Nämä on kaikki raaka-aine ja on katka, rapu, lissukke ja kananmuna. Tätä pannulle öljy. Kun öljy kuumenee, niin sitten laitetaan katkan lapu. Paista lapu 80% kypsäksi. Hammenta välillä. Kautetaan tosi vähän öljyä, ei paljon. Kun katkarapu alkaa sopivasti kypsä ja sitten me lisätään kananmunaa. Kun kananmuna alkaa puolikypsäksi, sitten lisätään me keitetty riisiä. Laita sitten kikkoman vähän sen. Laita ensiksi vähän ja sitten maistella myöhemmin. Ja sitten osteri kastike. Ja vähän suola. Ja sitten vaan sekoitaan hyvin. Jos tykkää tummaksi väri, te voi lisätä kikkumen lisäksi. Minulle tämä väri on sopiva. En tykkää sille paistettu liisi liian tummaksi. Tässä vaiheessa, jos joku tykkää kasviksen lisäksi, tai mikä vokki kasvitse voi lisää tässä vaiheessa, mutta minä en laita. Minä laitan pikkasen voita. Se tulee hyvää tuoksua ja hyvä väli. Paista vähän aikaa ja sitten on valmista. Mutta jos teillä on kevät sipuli, voi pilkoita pienemmäksi ja sitten laita sekaan. Mutta tänään minulla ei ole. Nyt se on varmista. Kohta me laitan lautaselle. Lautasella on tomaatti ja sitä mikä vielä tuolle kurkkua. Tämä on tosi nopea ja helppo ja todella herkullista.
Tosi hyvä katkarapu kokous ja ihan sopivasti, just ei pieni eikä liian iso. Tosi hyvä, sopiva paistettu riisin kanssa. Lisätään tuoreita korenteri koristena. Se on varmista, ei mitään vaan syömään. Jos pidit videosta, niin napsauta, tykkää ja tilaa painiketta. Kiitos, kiitos, että katsoit, tilaa ja kiitos, hei hei!